Terve täältä Varkaudesta. Tosiaan, no niin, Sulokin toivottaa hyvää uutta vuotta. Nyt on uudesta vuodesta selvitty ja tosiaan kirjaimellisesti näin, että en ollut humalassa sitten, kun yksi kommentti oli tullut tuohon aiempaan videoon, vaan ihan tosiaan unipöhänässä aloin kuvailemaan. Mutta tosiaan ääniteknisiä ongelmia on ollut ja se oli meikäläisen tuo piuhavikaa, siis johdossa, mikin johto ei ollut vissi ollut kunnolla kiinni ja siinä tuli semmoista häsmäkkää sitten, niin se tyrjätyi sitten siihen, se eilinen pizzantekohomma. Tänään tehtiin tosiaan jauhelijakastiketta. Tässä on Pesolan pihvilihan, naudanlihaa ja aivan mahtavaa semmoista. Tästä nyt on vähän kyllä jo nesteet lähtenyt karkuun, kun tuossa syötiin jo, mutta ei näytä kastikkeelta, mutta kyllä kun sen tuonne pastan perään laittaa, niin kyllä käy ja kukkuu erittäin hyvin. Siis pitää nyt tervehdys laittaa, että hyvää uutta vuotta kaikille ja tosiaan niin aika yksinkertainen kastike on, että tässä oli niin kuin jauhelihaa, lihaliimikuution laitoon sinne. Terveisiä taas sille, joka naljaili siitä, että täällä ei muuta kuin lihaliinta käytetään. Pistin sinne sitten pikkusen soijakastiketta laitoon ja mustapippuria tietysti. Ja sitten tilasin, tää ei ole mikään maksettu mainos, mutta tilasin tämmösiä Fatalikurmeen savu, tämmösiä chililastuja. Ihan vimpan päälle hyvä. Mä oon varmaan vuosikausia tätä käyttänyt, mutta nyt on pitkä tauko ollut välissä. Ehkä on videollakin joskus mainostanut tätä tai suositellut tätä. No siitä on kyllä aikaa, kun on viimeksi saanutkaan käsiini tämmöistä. Purkki on vaihtunut matkan varrella vähän erilaisemmaksi, mutta ei se mitään. Maku on kumminkin ihan älyttömän hyvä, voin vaan suositella. Ei mulla tämän kummempia. Tässä ollaan ääniongelmista tosiaan päästy ja mikit on käytössä seuraavalla ruokavideolla. Nyt on probleemat selvitetty. Ei tylsä kuva. En halua itseäkään kuvata, mutta mihinkään minä kuvasin. Sulo, tuuppa tänne. Sinä oot sen verran karismaattinen persona. Noniin, tähän hetkeen. Oi kun istuitkin ihan vielä. Onpa kiva nätti. Hienosti. Hyvää jatkoa ja hyvää uutta vuotta kaikille. Nähdään, ensi kerralla tehdään, no en ole ihan varma vielä mitä tehdään, mutta video tulossa. Morjesta moi. Sano Sulokin moikka. Sano moikka. Noin.